korvessa ulvahtaa. On kylmä sen valtakuntaa. Nälkä kurnii sen vatsassa. On yö ja se ei saa unta. Voi susi et tulla saa. Vois luotain viedä etua. No tämä meidän osa meidän markkinointia, että me joka kerta koitetaan vähän ennen kesäteatteria kiertää. Joko täällä Hansakeskuksessa, tämä nyt on ihan uusi, mutta torilla ollaan useamman kerran oltu ennen esitystä, niin herätetään vähän ihmisten huomiota ja saadaan samalla jakaa mainoksia. Kiitos. Minä sain lapsen! Kuulitteko mitä sanoin? Minä sain lapsen! Hei! Mitä lajia se on? Ryövärin tytär! Iloksemme ja onneksemme, ryövärin tytär! Tämähän alkaa silleen, että Ronja ei ole vielä syntynyt. Siinä on sitten ensimmäinen kohtaus sellaista. Sitten se Ronja ilmestyy niin kuin 11-vuotiaansa. Pitele korviasi, niin minä huudan keväthuutoni! Vielä se kiitos, että siellä yhtään. Miten? Me isä toi lehti-ilmoituksen perusteella ja meni yhteen näytelmään ja katsomaan vaan. Ja sit mä ajattelin, että se on olevan syksyn, mä menen mukaan. Ja sit mä menin. Ja sit meidän Anna kanssa tuli 2-vuotiaana. Se oli silloin 2-vuotias, niin tuli mukaan kanssa. Mukana ja sit silleen koko perhe oli mukana lopussa. Mikä se oli sulle Ronja Ryövärin tyttäressä? Kakkiainen. Mitäs kakkiaisen pitää tehdä? Se ihmettelee ja pyörii sillain ihmeellisesti. Miks varte? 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 Niin silloin me olemme kyllä hukassa. Mä oon Männiäinen, semmonen, no ei kauhean iso rooli. Että tässä niinku ei olisi ollutkaan muita vaihtoehtoja mulla paitsi se Männiäinen. Mikä on Männiäinen? Maahinen, tämmönen metsän elävä. Nyt pääasiassa ehkä nyt ei pelotella Roniaa, mutta silti me ollaan aika ystävällisiä. Ja silti sit me niinku yritetään houkutella Roniaa melua ja silleen. Juttui kattoon! Juttui kattoon! Juttui kattoon! Juttui kattoon! Minkälainen olento se kakkiainen oikein on? Se on semmonen ihan... Semmonen vähän niinku silleen kiltti. Rikasteli katon. Rikasteli katon. No auttakaa niin pääsen pois. Pieni kaunis ihmislapsi. Täällä vaan laikoo ja lepäilee. Jaa. Raata vaan siitä. Mene muorten uumeniin. Niin että veri virtaa. Ronja! Mitä sä? No, sä käski muuta, että mä näen. Ei, kun heti kun mä oon sanonut se repla. Aha. Ronja! Mitä sinä täällä? Taidat tarvita apua. Varmitte kenkien kanssa. Joo. Älä koskaan jätä minua. Lupaatan, että et enää koskaan jätä. En. Kunhan pyrit remmin mitään päässä. Se onhan mun mielestä niinku... Niin kuin muutenkin Astrid Lindgrenin kaikissa näissä jutuissa, niin tässähän on niin kuin, että se on ihan sama, että millaisia ihmiset, onko ne köyhiä, rikkaat, missä ne elää, niin sehän on aina niin kuin se, että tämä tarina voisi tapahtua ihan vaikka nykyajassa. Eli tämä oikeastaan niin kuin, vähän niin kuin Roomea ja Julia, jotka on kaksi sukua oikeastaan nämä ryöväriperheet, ja sitten miten lapset tietämättä tutustuu toisiin. Ja tässä ei voi puhua ihastumisesta, koska meistä tulee veli ja sisar. Eli me halutaan vaan kaveri, koska meillä ei ole siellä ryöväriä, ne on aikuisia karskeja miehiä. Sitten me löydetään toisista tämmöiset sielukumppanit. Ja loppujen lopuksi meidän ystävyys, niin se sitten voittaa ne muutkin puolellensa. Ronja niin kuin kirja, se on yksi niistä harvoista kirjoista, mitä mä lapsen on lukenut sille, että kun mä pääsin loppuun, niin sitten me vähän aikaa istuskein se kirja kanssa ja sitten mä aloitin alusta sen niin kuin uudestaan. Että ihan pari kirjaa on semmoisia, Ronja on niistä yksi. Että lukee heti toisen kerran, koska se on niin hyvä. Kato, nyt siinä on vaara, kun sä vedät sieltä niin, että se kääntyy se paino, niin just niin kuin tonne. Joo.
Ja silloin se menee yli tonne. Siinä on jotain niin uskomattoman herkkää kaunista. Ja jotenkin tämä niinku Ronjan kasvu ja tämä ystävyysteema siinä, niin se on jotenkin niin koskettava. Hyvä kun tulin! Taidat tarvita apua! Lopetun. En mä muistanut mitä sanoa. No meillä on alettua niin nyt useampana kesänä, vissiin kolmena, niin meillä on lasten näytelmä erikseen ja sitten aikuisten näytelmä. Nyt me haluttiin yhdistää, että olisi lapset ja aikuiset näyttelisivät samassa näytelmässä ja näytelmä suunnattaisiin myös lapsille ja aikuisille. Tämmöistä perhenäytelmää kokeilla. Yksi syy oli siihen se, että mä tiesin, että Marko on ohjannut tämän näytelmän aikaisemmin Jämijärvellä, ja koska mä itse rakastan yli kaiken kaikkiaan Astrid Lindgrenin kirjoja, niin se siitä sitten kypsyisi ajatus, että mä rupesin kyselemään, että onko mahdollista, että se myös täällä meilläkin ohjaisit saman näytelmän. Leikkasitko toiseen ja pää auki? Ei kun ei auki. Ei tästä auki niin kuin syöjät tänne. Vaan se on pään kautta vaan. Okei, siis semmonen joku vaan. Niin ihan se kaapu vaan. Ihan sinulla reikä. Tässä Roniassa esimerkiksi niin on äidit ollut hyvin paljon auttamassa näissä ompeluhommissa. Ja on nyt jouduttu vähän sitten jo ulkopuoleltakin pyytää apua, kun tässä on niin paljon. Tässä on 40 henkilöä, niin puvustus on niin laaja. Näin. Ei siellä kyllä mitään näy. Ei siellä kyllä näy. No se oli äkkiä puvustettu. Tuleeko meistä puvustettu? Leikkaat tälle liioitelusti. Laitoin kuminauhat 6 tänään ja eilen mä tein 17. Tai mä en ole itse asiassa noita kaikkia tehnyt, meidän äiti auttoi niitä. Mitä vetän tosta? Et sä vetä nyt anteeksi, kuka mä oon voittanut. Kiitos. Treenaa tuolta tekin niitä. Okei, meidän pitääkään hakea toi kemppiä. Tässä on joku. Ihmisiä täällä! Männiäisten metsässä! Kaikki männiäiset kiinnikkää ja löö! Männiäisiä! Ja eilenkin Ronin harjoituksessa, kun oli se, sit niinku toi, kaikille niinku puvut pää suurin piirtein, ja sit silleen, että mä eläydyin paljon paremmin siihen. Me etittiin sellaista paikkaa, mikä olisi aivan koskematonta seutua tällaiseen, tälle tarinalle niin kuin paras mahdollinen. Ja kierreltiin eri paikkoja ja mulle yritettiin tyrkyttää tuolta muualtakin. Ja sitten mä päädyin tähän ja lähdettiin liikkeelle sillä ajatuksella, että ei kaadeta puita ja että mennään luonnon ehdoilla, että me yritetään sopeutua tänne eikä toisinpäin. Ulpoon kylässä tämä Massilla, tämä urheiluseura omistama alue, että tässä on semmoinen vajaa parikymmentä hehtaari urheiluseuran omistamaa maata ja tämä on talvella hiihtokeskus. Vedetään jollakin toiselle maaliin vielä jotain viivoja, kato niin tuo. Nyt siihen vaan. Se oli kans oma operaatio, kun mä katson, mut tuotiin viime perjantain tänne. Siinä meni semmoinen 5 tuntia aikaa ja erikoiskuljetuksella 3 kertaa pantiin liikenne poikki keskusta sen. Kyllä, ne tuli tänne. Ja kato, 6 kuivaa paskaa. Pitäkää hei! Anteeksi. Kato, pitää leen, ettei nyt tälleen näin. No niin kuin joka paikka höylä, mä teen lavastuksia, näyttelen joskus aina ja sitten tätä hallinnollista puolta mä olen Ulpun varapuheenjohtaja. Niin, sitten niitä kaiken maailman juoksuvia asioita. Pannaanko tää ihan maahan asti? Täältä. Joo. Sitten Ulva sanoi, että min tuleks hän lainaan, että en mä tiennytkään niin. Mulla on tuossa autotarjassa varmaan hei. Teko sitten tää? Minä kyllä tunnen kaikki metsän elävät.
sinua minun on turha opettaa. No sinun on turha opettaa minua. No sitten sinä tiedät myöskin sen, että tämä on syöttärien ja männiäisten ja kakkiäisten ja... Mikä se viimeinen oli? Metsä. Maahisten. Eikö se maahisten? Maahisten metsä. Sanoisit jotain uutta. Jotain, mitä minä en tiedä paremmin, eikö sinä... Minä en tiedä paremmin kuin sinä. Minä en tiedä paremmin kuin sinä. Tai ole hiljaa. Elikkä mun tuli Ulpun jäsenkirja, missä sanottiin, että nyt tehdään tämmöinen Ronin ryöväritytär. Ja siis sanottiin, että haetaan, että oliko se joku 11-16-vuotiaita tyttöä. Sitten mä tietysti ajattelin, että miksen mä voisi kokeilla. Et koska tarina oli tuttu ja mä aina niin kuin haluan jotenkin, se tuntui, että se olisi unelmia ja täyttymys, jos pääsisi. Sitten mä menisin pääsykokeen sisällä, joku, olisiko halu 10 tyttöä. Sitten vuorotella käytiin siellä sisällä. Ja sitten pari päivää päästä Marko soitti mulle ja sanoi, että jos tulisi Ulpulaan, niin keskusteltaisiin vähän asioista. Siis mä en todellakaan sanonut aapista, että mulla tässä on, että mä saan sen roolin. Mä ajattelin, että Marko sanoi, että jos katsottaisiin uudelleen, että on joku pari valittu, että katsotaan uudestaan. Mut sit se antoi mulle plari eteen ja sanoi, että sä nyt varmaan arvoit, että susta tulee Roni, ja mä olin hirveen iloinen. Ja... Mun kohdassa taas oli sillä, että mä sain piipisarajan ja tekstiviestin, että tarvittaisiin just tähän näytelmään niin porukkaa tekemään. Ja... No sit mä tulin lukuharjoituksiin ja siinä sit me tää pari viikkoa luettiin ja sitten vaan Marko sanoi, että susta voisi tulla sit pirkkät. Niin kuin meillä oli eka niin kuin pari pirkkeehdokasta, mutta sitten niistä ei ikinä tullutkaan mitään. Me oltiin monta viikkoa ilman silleen, että meillä ei ollut pirkkiä. Ja sitten niin sit Ville luki pirkin rooli monissa harjoituksissa. Sitten se niin kuin jotenkin vaan Marko napsahti, että koska meillä synkkäsi niin hyvin se meidän lukeminen, että se sitten tulisi pari. Mitä yhteistä sinulla ja hänellä on? Hän on minun sisareni ja hän pelasti myös henkeni. Niin kuin Pirk minun henkeni. Mitä? Meneekö oma poikani liittoutumaan verivihollisen perikön kanssani? Hän on minun siskoni. Vai sisko? Kyllä sen tietää, mitä siitä pari vuoden päästä seuraa. Meillä on noin 150-160 jäsentä tällä hetkellä. Ja meidän tosiaan nuorimmat on semmosia 5-6 vanhoja ja vanhimmat sitten jo eläkeiässä olevia. Meillä on kaiken ikäistä porukkaa, tosi niin kuin nuorisoa kaikkein eniten. Ja tosi aktiivista toimintaa, että esimerkiksi viime vuonna meillä oli 8 ensi-iltaa ja tänä vuonnakin on ollut Ronia 4 ensi-ilta. Tästä leikkaatte nauhaa itselle. Miten se nahkatehtaa kattomassa siellä olisi? Sillä millä se kiinnitätte sen karvan, niin se saa helposti auki. Kyllä me yleensä odotusajat, niitä on aika paljon silti, ne ajat aika pitkiä, kun joutuu odottaa, kun meillä on kuitenkin niin pieni rooli. Ja toi, kyllä me sitten keksitään jotain kivaa tekemistä. Vähän hiljempaa tai kovempaa ääntä, kun ei kuulu välillä. Ja tuolla sanoi joskus. Kun se piti, piti tulla tähän näin, niin mä sanoin, että saat sit kakkeen. Niin sit se muisti seuraavan päivän ja sanoi, että mä en miksikään paskea. Olisit tää hirveä täällä. No nyt ruvettiin eilen rakentaa niit lavasteit, niin kyllä se sit ehkä vähän aidommat kuitenkin tuntui, mut... Kun nää kakkeasin tehtiin pesät, niin niillä oli paljon. Ne tykkäsi tosiaan pesässä. Ei tykätty, siellä oli aika ahdasta. Niin siellä oli kyllä ahdasta, oli niin pieni. Minkälaiset ne kakkiaisten puut nyt olikaan? Semmoiset ruskeat lötsköt. Eikö mulla joku mekko päälle sit houtu? Ne on hassu mekkoset siellä. Kakkiaiset, hei! Joo, kakkiaiset, kuulolla! Muistakaa, että teillä pitää sen verran olla ystävyys tämmöstä henkeä siellä, että kaikkien täytyy mahtua. Miks vaatte? Hyvä, odotetaan, että se on meidän vuoro ja me jutellaan sillä ihan hiljaa. Tästä tulee painavampi. Hei, pst! Kokeillaan, kuinka hiljaa te pystytte siellä ennen olemaan. Se on vähän semmonen kisa nyt teillä. Ja kisa voittaja saa vapaa lipun Ronia esitys. Joo, erittäin haastava työ sinällään, että
pitää se kasassa, koska siellä on just, että miten lapsia käsitellään ja miten aikuisia. Siinä, ja sitten vielä kun ne on samaan aikaan pelikentällä, niin siinä pitää koko ajan niin kuin muistaa, että ettei sekoitu nämä kuviot. Ja kyllä tässä niin kuin jossain vaiheessa olen sanonutkin, kun me surtiin sitä tässä tuon Raijan kanssa, että kuka hoitaa näitä lapsia ja mitenkä niillä on jotain tekemistä sen aikaa, kun aikuiset on treeneissä näyttämällä. Mutta nyt näytti jossain välissä, että meidän täytyy hoitaa tämä homma toisinpäin. Mä sanoinkin Raijalle tästä, että kuka valvoisi näitä aikuisia, että kun lapset hoitaa hommansa niin hyvin. Ehkä nämä meidänkin kaikki nämä lapsetkin on viihtynyt täällä sen takia niin hirveän hyvin, kun tämä on niin kuin erilainen ympäristö. Vaikka ne kokeekin välillä, että se on raskasta, kun joutuu juoksemaan tuolla pusikossa ja takaisin ja piiloon ja esille ja piiloon. Mutta kuitenkin niin kyllä ne täällä illa kaikki on. Ja sitten näitä ihan pienimpiäkin, kun katselee täällä, niin mitkä tulee sisaruksen mukana, niin kuinka ne vaeltaa tuolla metsässä ja poimii kaikkea ja tutkii kaikkea, niin se on musta ollut tosi ihana katsella. Harvoin äitillä ja isällä olisi aikaa varmaan joka iltalla, että nyt lapset mennään metsään ja saatte olla siellä 4 tuntia, niin mutta nää nyt on saanut kokea sen. Tiedät näköjään sinäkin, miten metsän asukkien pitää elää. Matias ei kylläkään antaisi minun vielä käyttää jalkajousta. Mutta vuolenpa itselleni kaaripyssyn, jos saa lainata puukkoasi. Saat. Muista, että puukko on meidän kallein omaisuutemme. Ilman puukkoa ei metsässä pärjää. Mä en oo yhtään metsäihminen, nyt kun taas sijoitettu tämän metsään, mulla on kaikki allergiat, niin mulla on hirveen vaikea, kun Roniahan sanoo, että se tykkää ihan kauheasti luonnosta ja tykkää peuhat, niin muutenkin se vaatii mulka sitä, että mä en niin kuin joudu oikeasti tykkäämään tästä luonnosta. Ja nyt mä olisin sanonut meidän äitille, kun se on sellainen metsäihminen ja sitten tykkää aina vielä mua kaikki ja mä oon aina sellainen, että mä en lähde mukaan, mutta nyt mä oon jopa alkanut niin kuin tykkäämään olemaan täällä metsäkeskellä, enkä enää niin kuin sellainen, että yäk. Käy pois, bänniäiset! Painukaa huitun tuuttiin, tai minä tapaan teidät! Nyt sinä tiedät, Ronja, mitä männiäiset ovat. No nyt minä tiedän, mitä männiäiset ovat. Mutta sitä sinä et tiedä, miten niiden kanssa pärjää. Sanoi Matias, jos olet peloissasi, ne tuntevat sen pitkän matkan päähän, ja juuri silloin niissä tulee vaarallisia. Niin on, Lovisa sanoi. Ja sama pitää paikkansa yhden jos toisenkin asian suhteen. Siksi on varminta, että ei ole peloissaan Matiaksen metsässä. Pelkäsin mä ainakin pienen jotain pimeät. Jotain semmosia pahoja eläimiä tai jotain. Sitten jotain sotaa ja kaikkea semmoista. Seuraavina päivinä Ronja ei muuta tehnytkään kuin varoi kaikkea vaarallista ja harjoitteli olemaan pelkäämättä. Mä luulin, että olisi helpompaa, että mä vaatin, että joo, nyt mä sain Ronjan rooli, että nyt mä niin kuin on Ronja. Mutta nyt kun mä alkan sitä sisäistämään, niin se ei olekaan niin kauhean helppo. Mä pelkään ihan kauheasti, että millain mä saitteni näyttämällä 11-vuotiaaksi, eli se on niin kuin mun iso kynnys. Ja sitten kun mä en kuitenkaan haluaisi vaan tehdä niitä asioita silleen, että mä teen tällä, koska ohjaaja on käskenyt, niin mä en tosi paljon miettiä itsekseen niitä kaikki tunnetiloja, että se on yllättävän vaikeeta. Kiva olla pääroolissa. Ehkä jossain pienemmissä, sit missä on vähän pienemmät pääroolitkin. Siinä voisi olla kiva, mut mä luot itteeni silleen, että mä muistasin vuorossa, vaikka mä yleensä mä muista kaikkia muita paitsi omat. Niin. Ja sitten räplä lähtee niin, ettei missään tapauksessa tänne mättääseen. Ei tänne saa puhua, vaan joo, mieluummin koko ajan. Ja sä näyt, hei, kato, siellä on katsomus. Eikö mulla on tos kerran? Ihan paikallaan. Okei. Okay. Mutta ei me tuu kuitenkaan Marjokasta enää. Ette, kun teiltä täytyy lähteä vedettäriksi. Niin. Jäkää nyt ne järjestys täytyy olla niin, että te tarvitse mennä niin kuin pois se ohi, vaan te ensimmäiset tulee tänne. Onko sulla joku semmonen satu, mitä sä haluaisit näytellä? Raite Peppi. Se on niin rohkea sillä. Sitten Pepille voimaa paljon. Ulpon porukka on erittäin innostunutta ja tosiaan niin kuin suurella sydämellä tekevät tätä työtä. Ja se näkyy, niin kuin, näkyy kaikessa tässä. Että täällä on niin kuin valtava energia laitettu tähän. Ja mitä tässä on kuulostellut, että jäsenmäärä on
reilu 150, josta suurin osa on nuoria, niin silloin voisi sanoa, että he tekevät merkittävää nuorisotyötä täällä Ulvilan kaupungissa. Joskus me järjestetään kaiken näköisiä erilaisia tempauksia ja myyjäisiä ja muut, mistä me niinku saadaan jotain pientä. Eihän meikin niinku voitolla päästä, kyllähän meillä aina kaikki menee, minkä tuleekin, mutta silleen se on ihan hyvä. Ulvilan kaupunki suhtautuu niinku myönteisesti. Harrastaa tätä niin kaikkiin toimintaan, mitä täällä tehdään, mutta se on varmaan se ikuisuuskysymys, mikä joka kaupungissa on, niin että et kulttuuri ei kuitenkaan, kulttuuri on niin kuin arvokasta, mutta se ei ole kuitenkaan taloudellisesti kannattavaa, että siihen kannattaisi niin kuin rahaa satsata. Ja enkä mä usko, että se ei ehkä ole niin kuin edes pakosti Ulvila kaupungin ongelma sinänsä, koska se on niin kuin koko me Suomen maas. Minun vanhaa sydäntäni rauhoittaa, kun ei kumpikaan teistä rupea ryömäriksi. No ei, jos ne huutaa ja parkuu, kun niiltä vie pois. Minä kerron teille pienen mainion salaisuuden, jos lupaatte, ette koskaan kerro sitä yhdellekään elävälle ihmiselle. Me lupaamme. Keväällä tuli mukaan, kun pyydettiin, että tarvittaisiin vähän ryöväreitä. Ja tämä on ensimmäinen teatteripätkä, missä mä oon koskaan niin mukana. Kerran nuorena pelastin pienen männiäisen, kun syöjättäret olivat kovasti sitä kolkkaamassa. Onhan ne männiäiset surkeaa sakkia, mutta tämä oli jotenkin erilainen. Kiitteli jälkeenpäin niin, että hänin tuskin pääsin eroon. Mä olen työttömänä tällä hetkellä. On aikaa satsata tähän. Ei ole mitään muuta oikein tällä hetkellä. Mihin me jäimmekään? Niin se pieni männiäinen. Matiasko se yhä siinä? Paras, että kuiskaa lopun korvaasi. Kerrot sitten Birgille. Kyllä yleensä aina, kun näytös on alkamassa ja yleensä tulee katsomaan, niin kyllä sitä aina yleensä jännittää vähän. Mutta jos on oikein varma siitä, että mitä esiintyy, niin kyllä ei se sitten kauheasti jännitä ainakaan. Onko täällä tämmöisiä taikoja tai rituaaleja, mitä teette ennen esitystä? No, kun mä olin siinä tanssiteatterissa, meillä oli semmoinen pikkulille, no toi siitä ei näin päätettiin. Sekin on ihan meidän koulussa tullut, meillä on semmoinen kaveriporukka, niin toi me sitä ennen koettakin tehdään tälleen näin. Toi semmoinen pikkulille kanssa. Tää oli semmoinen peukalo. Joo. No ei se haittaa. Joku kertoi, että oli nähnyt takapihalla tässä pari tai kilometrin päässä karhu. Niin mä sanoin, että sehän olisi tosi hienoa, jos se tulisi meidän näytelmäänkin. Niin. Sitten tulisi paljon yleisöä. Kuuluisiko siinä jännitystä. Niin, jännitystä vähän. Kuuluisiko siinä ollut? Mutta kaikkia sitten ei pelkää karhui. Nei. Männiäiset sihisemään. Joo, mä kuulin. Olen nähnyt päällikön. Iso nynnä väkevän, se mies on metsän valtias. Hän tietää taitaa mitä vaan, se mies on Matias, se mies on Matias. Hän tietää taitaa mitä vaan, se mies on Matias, se mies on Matias. Varo maahisia! Tiedä kyllä, että hukka sinut perjäs lankeat niiden houkutuksiin! Tulen! Älä! Päästä! Tulen! Älä! Se vie onnettomuuteen! Mutta kun ilta saapui, pimeys lankeni ja linnan salin liedessä paloi tuli, palasi Ronja kotiin väsyneenä koko päivän varomisesta harjoittelemisesta.
Samoihin aikoihin tulivat retkiltään myös Matias ja hänen ryövärinsä, ja Ronja istui heidän kanssaan tulen ääressä ja lauloi heidän ryövärilaulujaan. On kylmä sen valtakunta, nälkä kurni sen vatsassa. On yö ja se ei saa unta. Pois suusi et tulla saa, pois luotain viedä et lastani koskaan. Tänä aikana, jos me nyt, jossa eletään, niin tällaisia tämän kaltaisia juttuja tarvittaisiin. Ja siinä mielessä on ikävää, että itse kirjailija, tämä joka edusti mennyttä kaunista maailmaa, niin on nyt poistunut. Hieno suoritus kaikille, onnea. Mutta erityisesti me halutaan nyt onnitella. Kuunnelkaa kaikki. Elikä Kalju Pietua, joka on tehnyt muutakin hienoa tänä kesänä. Eli saanut ihan oman vauvan. Lapsitys. Muistoksi tällainen kirja kuin Ronja, ryövärin tytär, tai lapsellesi lähinnä, niin että sä luet sitten tätä hänelle aina iltaisin ja sit saat kertoa ja sitten mä tein niin ja sitten mä tein näin. Niin. Tulee tämmönen yhteinen muisto sitten teille molemmille. Ole hyvä, se on. Mikä sun mielestä siinä Ronja ryövärin tytär tarinassa on tärkeintä? On sen kanssa ystävyys. Ystävyys, se voittaa kaiken. Siitä ollaan puhuttu koko ajan, että se voittaa sitten ystävyys kaiken, että siinä on se pääasia. Mutta siskoseni, johon minä sanoin, että nyt on kesä, eikä sitä saa pilata mikään! Minä imen itseeni kesää kuin villimehiläinen hunaja! Minä kerään itselleni ison kesäkennän ja elän sillä sitten, kun ei enää ole kesä.